Ollaan meikäläisessä nimien jatkoluksessa. Tervetuloa uuden videopari. Tämä video aiheena on sunnuntai höpöttely vlogi 4/30. Joo, mä katsoisin tuota YouTube studiosta, että onko mulla joku tänne sunnuntai päivän projekti. Ja sieltä se sitten tuli, että on viimeksi. Kun mä olen tehnyt tänne sen niin vahingossa, olen laittanut kortin 1, vaikka se on 30. En tiedä miksi mä olen niin laittanut, mutta... Pitäis tänään vähän laulaa jotain livenä ja tehdä tuota mä tahdon laulakin ja tuo showta, mutta en mä tiedä haluatko Spotify, kun mä otan viimeksi ja viimeisiä Crash Bandicootin jaksoja, mitä mä olen viimeksi tehnyt. Ja seuraavaksi laitan Pac-Mania. Olis kyllä kiva tehdä tota mä tahdon laulaa. Ja tuen showta. Ja noin paljon asteita on täällä hetkellä. Pitäisikö pelaa Mortal Kombatia vai mitäs tässä pelais? En tiedä. Voisi sitä syödäkin jossain vaiheessa, kun kello on 4. Mutta joo, soisi moro. Tilaa kanavaa, jon tuloks, ei mun mitään muuta.